lähde jokaisesta kehittymään syöpään, niin meillä on tämmöinen oma puolustusmekanismi. Eli se siis tuhoaa itsensä käytännössä se solu. Kyllä. Ja niitä voidaan, niin kuin sitä DNAta voidaan korjata. Että on ihan tämmöisiä niin kuin sen perimän korjausmolekyylejä ja toimintamekanismeja. Ja nythän 80-luvulla koululääkäri teki niin kuin suurimpia virheitä kuvitellessaan, että nämä antioksidantit ja vitamiinit niin kuin parantaa syöpää. Mm. Ja uskottiin, että niin kuin se voisi niin kuin näillä syömällä parantua jopa. Näinhän ei ole, että syöpä ei syömällä parane. Toisaalta niin kuin tämän sairauden kauheus liittyy tavallaan siihen sen syövän nimeenkin jo, että se on ikään kuin semmoinen sairaus, joka aikoinaan söi ihmisen toisinpäin. Mm. Mutta nykyään me ollaan opittu sitä hoitamaan ja ymmärtämään, mutta se suuri virhe, mikä kuviteltiin liittyvän näiden vitamiinien niin kuin terveellisyyteen ja perustettiin jopa antioksidanttiklinikoita, niin on huomattu nyt virheelliseksi siinä mielessä, että elimistö nimenomaan tarvitsee näitä hapetusreaktioita, oksidaatioreaktioita, koska niitä käytetään niiden virheellisten vaurioituneiden syöpäsolujenkin eliminoimiseen. Ja jos me niin kun eliminoidaan kaikki antioksidaatioreaktiot, niin me itse asiassa edesautetaan näiden syöpäsolujen niin kun kerääntymistä elimistössä. Ja samalla vitamiinit voi toimia niin kun kasvutekijöinä näille solun jakaantumiselle ja vitamiinien ylimääräinen käyttö voi vain lisätä syöpää ja ajatellaankin, että se on yksi iso mekanismi maailmanlaajuisesti, että kun ihmiset hullulailla syö näitä vitamiineja, niin se vaan lisää syöpää. Tämä on ihan käsittämätöntä, koska mehän puhutaan tosi paljon siitä, että paljon pitäisi syödä vitamiineja. Me ollaan helposti tuputtamassa pilleriä jos toistakin, mutta se ei ole aina absoluuttisesti hyvä asia. Ei todellakaan. Että muistan kyllä 25 vuotta sitten, kun aloitti erikoistumisen syöpätauteihin. Jo silloin niin kun ihmiset aina kysyy, että eikä siitä ole mitään haittaa, että syö vitamiineja, niin semmoinen kauhean epävarmuus aina on ollut, mutta että nyt on saatu niin kun ihan selvää näyttöä siitä, että niin kun vitamiinit voi olla erittäin haitallisia terveille ihmisille ja syöpää sairastuneille ja syövästä toipuneillekin. Eli kohtuus kaikessa ja järkevää ruokaa. Mennään hetken päästä tuohon ruokaan, mutta vielä siitä syövän synnystä. Eli siinä kohtaa, kun me usein huomataan tällainen asia, niin meillä saattaa olla joku patti jossain tai löydetään jokin kasvain tai tuumori tai muuta, niin siinä on kyse siitä, että tämä syöpäsolu on päässyt jakautumaan niin monta kertaa, että se muodostaa ihan fyysisen. Kyllä, se saavuttaa tietyt mitat ja sitten se voi ruveta painamaan muita elimiä tai aiheuttaa niiden elinten toimintoihin muutoksia, mutta että nykypäivänähän syövät pyritään löytämään vielä aikaisemmassa vaiheessa täysin oireettomia. Mm. Tässä kohtaa, kun me usein havaitaan ihmisellä, että hän olisi sairas tai hän on sairastunut syöpään, niin pystytäänkö sitä millään jäljittämään, että koska tällainen mutaatio, mistä tämä koko prosessi lähti liikkeelle, koska se on tapahtunut? Se on mahdottoman vaikeaa just sen takia, että kun siinä tavallaan se pahanlaatuisuus voi lisääntyä, että vaikka se alun perin jakaantuu hyvin hitaasti, niin se voi sitten se jakaantumistahti, kasvutahti, niin kuin nopeutua ja sillä tavalla se voi olla niin kuin hyvinkin monimuotoinen se prosessi. Pääsääntöisesti kuitenkin niin kuin näyttää siltä, että nämä syöväsyntyprosessit on hyvin pitkiä, että tapahtuu joku tietty soluvaurio tiettynä aikana ja se voi olla sitten jopa 10-20 vuoden päästä vasta, kun sitten se alunperin niin kuin hyvänlaatuinen solunmuutos niin kuin muuttuukin pahanlaatuiseksi. Ja tähän liittyy se, että esimerkiksi niin kuin on havaittu, että ne ihmiset, jotka on käynyt influenssarokotuksissa säännöllisesti, niin heillä on vähemmän syöpää. Mistä se voi? No se ajatellaan liittyvän juuri tähän, että pidetään, että se influenssa tulehdusmyrsky on niin iso elimistössä, että se niin kuin panee alulle tämmöisiä solumuutoksia, jotka sitten vuosien saatossa kehittyy syöväksi. Eli se ei olekaan hyvä asia niin kuin sairastaa sitä influenssaa, niin kuin ajatellaan, että se vaan niin kuin vahvistaa sitä ihmistä. Totta, eli se voikin heikentää. Se voi sitten niin kuin pitkässä juoksussa niin kuin kostautua. Tässä kun puhuttiin siitä, että tavallaan se mutaatio on tapahduttua ja se solu lähtee jakautumaan, niin onko siinä kyse siis, mä yritän ymmärtää tätä koko prosessia, että se kyseinen solu, siinä tapahtuu tosi nopeata ikään kuin evoluutiota, se kehittyy kokonaan uuteen suuntaan ja kyllä siinä on nähtävissä nimenomaan tällaista niin kuin muuntautumista. Kuinka hyvin tämä tunnetaan, tämä kehittymisvaiheet? No, nämähän syövät on erittäin monimuotoisia ja erilaisia ja niin kuin muuttaa sitä muotoisa koko ajan. Siinä on kyllä todella
raju evoluutio ja tota, niin kuin ne syöpäsoluthan niin kuin poimii kaikki mahdolliset solun säätelyominaisuudet, mitä ihmisestä vaan löytyy. Ja tota, meillähän on esimerkiksi tämmöinen luontainen fysiologinen veriaivoeste, joka estää myrkkyjen tunkeutumista keskushermostoon, että aivot olisi suojattu myrkyiltä, niin syöpäsolutkin jossain vaiheessa sitten, kun ne muuttuu vastustuskykyiseksi, niin niille tulee semmoinen kyky, että ne pumppaa ne syöpälääkkeet ulos niistä soluista, että ne ei pääse ollenkaan vaikuttamaan. Että ne suojaa itse itseensä. Ne pystyy suojaamaan itse itseään. Mielenkiintoista. Otetaan tähän väliin vähän grafiikkaa, joka kertoo mittakaavasta, kuinka paljon maailmassa syöpää sairastetaan. WHO on maailman terveysjärjestön mukaan näin monta, 14 miljoonaa uutta syöpätapausta on vuosittain. Ihan poskettoman suuri luku. Ja kun katsotaan seuraava luku, vuonna 2035 syöpien määrä liki tuplaantuu. Timo, tämä ennuste, niin onko se sun mielestä rationaalinen, että tämmöinen tulee tapahtua tuplaantuu? Kyllä se siltä näyttää, että niin kuin tuossa alussa kerroit, että Suomessa niin kuin on nämä syöpien määrä lisääntynyt, niin siinä se on ihan käsittämätön lineaarinen kasvukäyrä. Siellä on todella niin kuin pääsyynä on se, että tämä on niin kuin solujen normaali vanhenemiseen liittyvä ilmiö tämä syöpä, ja mitä vanhemmaksi eletään, niin sen todennäköisemmin lähes kaikki sen tulee saamaan jossain vaiheessa. Mutta sitten niin kuin on näitä erilaisia tota, infektiotekijöitä, on tota, niin kuin elintapoihin liittyviä asioita ja tota, syyt hyvin moninaisia ja tuntuu, että tähän länsimäiseen elämäntyyliin niin kuin ne syyt lisääntyy ja usein on niin, että ei ole vain yhtä syytä, vaan että on niin kuin monta syytä, joka sitten niin kuin se syövän laukaisee. Käydään lyhyellä taululla ja sen jälkeen mennään siihen kysymykseen, että mitä ovat karsinogeenit ja voiko niitä välttämällä ehkä välttää syövän, mutta nyt lyhyt tauko. Vuosittain maailmalla siis syntyy 14 miljoonaa uutta syöpätapausta ja miehillä Suomessa eturauhassyöpä on yleisin syöpä, naisilla puolestaan rintasyöpä. Mutta miksi, Timo, nimenomaan Suomessa? Tämä ei ole universaali totuus, että eturauhassyöpä miehillä ja rintasyöpä naisilla on se yleisin juttu. No joo, kyllä niin se on. Ajatellaan, että nämä syövät on aika paljon tämmöisen pohjoisen pallonpuoliskon tauteja ja tota, yksi merkittävä tekijä ilmeisesti on se, että puuttuu tämä D-vitamiinin suojaava vaikutus, kun eletään pimeässä Pohjolassa. Mutta esimerkiksi sitten niin kuin tiedetään jo lääketiedettä opiskelussa 80-luvulla, niin oli tiedossa, että japanilaisilla esimerkiksi on huomattavan paljon tätä ruokatorvisyöpää, koska siellä on taas altistuksena nämä suola- ja mausteiset ruuat. Mutta kun tämä japanilainen väestö muuttaa Kaliforniaan, niin sitten heillä onkin taas huomattavasti suolistosyöpiä, kolorektaalisyöpiä, joka on tyypillistä sitten niin kuin tälle amerikkalaiselle rasvaiselle ruoalle ja alkoholin käytölle. On niin kuin tämmöisiin elinympäristöön liittyviä myös. Mennään ensiksi tähän Suomeen, jos tämä on tavallaan se, että me eletään pimeässä Pohjolassa ja kyse on muun muassa D-vitamiinipuutteesta. Aiemmin puhuttiin siitä, että vitamiinit ei aina ole pelkästään hyväksi, mutta tämä kuulostaa siltä, että D-vitamiinia kannattaisi lappaa. Näin ilmeisesti on. Eli D-vitamiini on ihan hyvä vitamiini. No se tuntuu ja joissain tutkimuksissa se on jopa hoitotuloksiakin niin kuin näyttäisi parantava. Okei. No entä muuten sitten, siis tavallaan viittasit äsken, että eri pallonpuoliskoilla elintapoihin liittyen tulee erilaisia syöpätapauksia. Me puhutaan karsinogeeneista. Avataan ensiksi, mitä karsinogeenilla tarkoitetaan? Ne on syöpää aiheuttavia aineita ja yleensä niihin liittyy jonkinnäköinen kontakti ja tota, ylimääräinen altistus. Ja tyypillinen karsinogeeni varmaan on niin kuin tupakka ja kaikki aineet, mitä siihen tupakointiin liittyy ja tietysti alkoholi myös niin kuin aiheuttaa solumuutoksia limakalvoilla. Ja myös nuuska on mielenkiintoinen. Sen tuloksia ehkä tullaan näkemään vasta tulevaisuudessa. Nuuskasta mä oon erityisen huolissani, koska nythän maailmalta kuuluu ja monet julkiset ovat kertoneet, että he ovat saaneet papilloomavirukseen liittyvän suusyövän tai nielualueen syövän ja niin kuin ne lisääntyy voimakkaasti. Ja nyt kun sitten tähän nuuskaan liittyy tämmöinen voimakas kontakti, limakalvoärsytys ja kun tiedetään, että nämä solumuutokset niin kuin kehittyy syöväksi vuosien kuluessa ja sitten siihen tulee sotkemaan tämmöiset virukset vielä, niin siinä voi olla kyllä muhimassa jättipommi tulevaisuuteen, että kyllä niin kuin
olisin erittäin niin kuin kriittinen nuuskan käyttöä kohtaan. Mm. Karsinogeenejahan on eri voimakkuuksia. Miten tämä nuuska, niin onko se siis, voiko sanoa voimakkaasti karsinogeeninen, mikä on oikea terminologia? No, nuuskanhan on niin kuin, tavallaan niin kuin siinä addiktiivisessa vaikutuksessa on nimenomaan se, että se on niin kuin, moninkertaisesti, jopa kymmenkertaisesti niin kuin, addiktiivisempi kuin toi tupakka itsessään. Mm. Se koukuttaa erittäin pahasti. Siinä on niin suuret nikotiinipitoisuudet ja se tavallaan ikään kuin lisää sitä altistusta, koska siitä on erittäin vaikea päästä eroon. Ja tiedetään, että erittäin suuri osa nuuskan käyttäjästä päätyy ennen pitkään myös tupakoitsijoiksi, joka taas sitten niin kuin leviää elimistössä vielä laajemmin niin kuin aiheuttaa jopa virtsarakkosyöpää ja haimasyöpää ja kaikkea näitä. Että se ei ole vain se suora vaikutus, vaan että se aineenvaihdunta, mikä liittyy siihen elimistössä. Jos nyt tämän keskustelun kuultuaan päättää lopettaa nuuskan käytön, niin me puhuttiin aiemmin siitä, että syövän synty voi olla tosi pitkä prosessi, kun tämä mutaatio tapahtuu ja solu lähtee jakaantumaan. Niin jos nuuskan käytön nyt lopettaa ja tällainen prosessi on jo lähtenyt käyntiin, niin voiko siihen vaikuttaa? Että siihen nimenomaan voi vaikuttaa, että niin kuin se altistuksen niin kuin tupakoinnin lopettaminen samalla tavalla on aina hyötyä. Kun me tiedetään, että elimistössä on niitä korjaavia mekanismeja, niin kyllä niillä on merkitystä. Niiden vaikuttavuus varmaan sitten kasvaa, mutta puhutaan vähän ruuastakin. Karsinogeenejä on usein paistetussa ruuassa, tai näin ainakin mielletään. Sen sijaan on sanottu, että vähän karsinogeeneja on esimerkiksi haudutetussa ruuassa, tuoreissa kasviksissa. Meneekö tämä nyt liian hifistelyksi vai kannattaako tällaisia valintoja arjessa tehdä? No, mun mielestä semmoinen tietty tasapaino, että kyllähän niin kuin se on tärkeä nautinto ihmiselle ja se liittyy siihen elämiseen niin kuin oleellisena, että niin kuin ruoastakin pitää nauttia, että ei sen pidä olla niin kuin, sen syömisenkään ei pidä olla vastenmielistä, mutta että ihan niiden Hippokrateen oppien mukaan, että mikä tahansa ylemmäärin on luonnon vastaista, että tietty tasapaino, mutta sitten tietysti niin kuin se ongelma on enemmänkin siinä ja mä uskon, että kun puhutaan punaisen lihan vaarallisuudesta, niin se perustuu enemmän näihin amerikkalaisiin tutkimuksiin, missä amerikkalaiset syö niitä valtavia pihvejä jatkuvasti. Ja se on niin kuin yksipuolista se ravitsemus tämän punaisen lihan suhteen tai sitten grilliruuan suhteen. Että en mä usko, että se, että jos sitten niin kuin silloin tällöin niin kuin syö sitä grilliruokaa, jos sitten niin kuin kuitenkin samanaikaisesti mieluummin tasapainottaa sitä kasviksilla ja kalalla ja siipikarjalla ja äyriäisillä tällaisilla papukasveilla ja muulla, se niin kuin tavallaan korjaa kaikessa sitä. No, sitten myös tämä aamukahvi. Tässäkin on karsinogeeneja. Kannattaako tätä hörppiä ihan ylenpalttisesti? No, siitä on itse asiassa monta tutkimusta, joka niin kuin kertoo, että kahvijuonti niin kuin suojaa suolistosyöviltä ja maksasyöviltä ja kohtusyöviltä ja maltosyöviltä. Että se, että tutkimustulokset saattaa olla ristiriitaisia, niin siellä on jälleen kerran sitten muita selittäviä tekijöitä. Että voi olla, että kahvijuontiin liittyy joku muu asia, joka sitten niin kuin tavallaan yhdistyy siihen haitallisuuteen. Tai sitten voi olla, että siellä on kahvivalmistukseen liittyviä erilaisuuksia, eroja, jotka sitten selittää näiden tutkimustulosten erilaisuutta. Mm. Vielä loppuun tiivistys, summa summarum. Puhuttiin tässä aiemmin, että ihmisten eliniän odote koko ajan kasvaa. Me eletään vanhemmiksi ja sitten nämä mutaatiot on iän mukanaan tuomia prosesseja. Onko sillä niin merkitystä, mitä me syödään, jos kuitenkin pidentyvä elinikä tuo näitä syöpätapauksia tullessaan? Kannattaako sitä ruoasta stressata vai ei? Ja entä vitamiineja, popsia vai ei? Kyllähän se niin kuin vaikuttaa terveyteen monella tavalla ja se vaikuttaa, niin kuin terveys vaikuttaa niin kuin meidän hyvinvointiin ja jaksamiseen ja kaikkeen, että kyllä se kannattaa niin kuin tavallaan terveellä tavalla panostaa siihen, että stressaamatta, että stressi ei ole koskaan hyväksi. Kiitos.